Helsingin kaupungin liikennelaitos HKL juhli 70-vuotistaivaltaan järjestämällä raitiovaunujen kalustonäyttelyn lauantaina 6. kesäkuuta Arkadian kadulla, aivan Helsingin ydinkeskustassa. Juhlapäivän Arkadian katu täyttyy normaaleista linjaliikenteen raitiovaunuista, kuin myös museo- ja työvaunuista sekä erikoistyöajoneuvoista. Tapahtuman betonaula jonoista päätellen näytti olevan upeasti entisöity puinen jumbovaunu vuodelta 1917. Esillä oli myös uusinta kalustoa Arctic raitiovaunun sekä monitoimityövaunun muodossa, joka keltaisesta väristään on ansainnut lempinimen banaani. HKL:n henkilökuntaa oli paikalla vastaamassa varsin suuren kansanjoukon kysymyksiin ja esittelemässä vaunuja sekä ajoneuvoja. Ikäkuljettaja sanoi, että kovempaa, nyt mennään niin kovaa kuin mennään, että kovempaa ei mennä. Suomen linja-autohistoriallisen seuran Scania Vapis linja-auto runko numerolla 33 oli muistuttamassa liikennelaitoksen laajasta historiasta. Kokonaisuudessaan hyvin järjestetty koko perheen tapahtuma aivan Helsingin ydinkeskustassa, jonne oli helppo saapua, vaikkapa raitiovaunulla.